Hyvää huomenta arvoisat katsojat ja mukavaa alkavaa viikkoa. Aamun kahvin merkeissä toinen kuppi tänään. Mä heräsin jo 5 tänään, että tuossa mä sitten mietin maailman menoa ja mietin maailman menoa ja sitten mä nukuin vielä hetken aikaa tuossa sohvalla. Arkihuoneita Leksa on syönyt huonosti. Mitä se tarkoittaa, liikaa vai liian vähän? Ja mikäs tällainen myöhästyminen? Mitäs siellä nyt? No joo, tuossa mä olin tuossa sohvalla vähän aikaa, odottelin tuossa ja kuuntelin aamujuttuja, niin mä vähän torkahdin pieneksi hetkeksi vielä. Kyllä tämä nyt pitäisi kai näkyä, luulisin. Niinhän sen pitäisi. Niin. Joo. Tosiaan jo heräsin jo 5 tuossa ja sitten tein tuossa toimenpiteitä ja sitten mä sohvalla vähän aikaa kuuntelin aamujuttuja, niin sitten mä nukahdin hetkessä. Mutta heräsin aika tarkkaan puolelta. Pistin kahvit ja tulin tähän, että ei tässä nyt paha myöhästyminen ollut, mutta tämmöistä tämä. Oho. Joo, uusi viikko alkaa ja tekoälyn kanssa alkoi tuossa aamulla. Laitoin tuon lähetyksen niin kuin esilämmittelyt ja sitten mä tein tuon aloituskuvan ja sitten mä pyysin tekoälyä kantaa sen peilikuvaksi, kun se aina vetää tuon henkilön tuonne oikealle puolelle, mutta se ei suostunut tekemään sitä. Se oli tekoälyn sääntöjen vastaista kääntää aloituskuva peilikuvaksi, niin mä ajattelin, että olkoon, nyt ei jaksa sen kanssa vääntää se enemmän. Ai Emelin mielestä on onneksi vihdoin arki. Mitäs toi tarkoittaa? Eikö se ole kiva viikonloppu tuossa olla myllytellä vaan? Leksalla uusi viikko ja uudet kujeet. Vieläkö Leksa se R-kioski on toiminnassa? Nyt hän on lopettanut ympäri Suomen noita R-kioskia joka puolella. Vieläkö sulla vakiopaikka on säästynyt? Katoppa FIFAan, kun kerran piti taistaa, niin nyt taas katsotaanpa jo aamusta. Ai on toiminut. Katsotaanpas toi aamu niin FIFA. Meikäläinen 3. Ja Katja 3. samoissa pisteissä, eli se on kyllä jaettu toinen siellä. Mutta joo, katsotaanpas toi niin FIFA. Johdossa on FOTS 193 155. Jaetulla toisen sijalla Kirkkonummen Hurjat ja Rautarunnari 134 pistettä. 4. Kulmalippu 127. 5. erittäin hyvin sanottu 121. Sitten on Pallopundit, Eirehti, Saksala ja Pokosta on 8. jaettu 8. sija. Sitten AC Joulu 10. Web-hotellimies 11. Edu 25 12. FC Santahomma 13. Niin sehän oli Arin onnen lukema tuo 13. 14. Jalkapuu jalat 15. Eetu 92. 16. Tuuri Seppo ja Onni L 17. Joo, mähän sanoin kyllä tuossa, että Katja tulee nousemaan tuolta alempaa ja onhan se nyt tehnyt. Mutta Katja, älä nyt liioittele, sä menit jo mun kanssa samaan tasapisteeseen. Saa nousta, mutta ei pidä liioitella. Leksa veikkasi Hollantiin maailman mestari. No joo, Hollanti pelasi yhden hyvän pelin kyllä, mutta ei se meidän Leksa vielä kyllä riitä.
Olihan tuolla Espanjalla aika jäätävä toi pelikin. Ja sehän Katjankin nosti tuossa sarjassa. Eli Espanja pelasi kyllä aika hyvin. Ja No pisteet kyllä vaihtelee vähän oudosti tässä. No Cucurella sai 10. Mun mielestä se maali olisi pitänyt kyllä Cucurellalle antaa, vaikka se meni puolustajan kautta, mutta olihan se hienosti pelasi. Sitten täällä oli mulla toi Lamine Yamal, mikä oli aloituksessa kokoonpanossa, pelasi kyllä hyvin. Mutta se toinen, mä en osaa sen nimeä sanoa, se on niin pitkä nimi, niin sehän oli liekeissä. Mutta mullahan on vielä kapteeni Ronaldo käyttämättä, muistahan Katja se. Täällä vielä rupeaa lippuun vetää salkoon, täällä on Portugalin ottelussa, niin mulla on Ronaldo kapteenina. Eli Egypti voitti muuten New Zealandin 3-0. Ei ole 3-1. Tänään illalla Argentiina, Australia. Ja Portugali sitten tiistaina. Ihme, jos ei Katjalla Messiä, mutta ei se tietysti mahu Messiä, kun sillä Hollandi. Ai niin, siellä on Mbappe vielä tuo. No joo. Mites tämä meidän kärkimies täällä, Foch? Silloin Hollandi, joo. Ja Kane, huhhuh. Oi. Katsotaan, että Belgia Irak tulossa ei erikoinen. Belgia vissiin painosta, mutta ei maalia. Leksa sanoo, että Afrikan maat yllättävän kovia. En mä tiedä, kyllähän ne, siis tuo jalkapallo on semmoista, että kun tuonne kisoihin on päässyt, niin kyllähän ne kaikki jollain asteen kovia on. Eli kyllä mä näen edelleen siitä Espanja aika lähellä mestaruutta ja Saksa on toinen. Mutta Hollantiin mä en jaksa uskoa, että yksi voitto, tämmöinen isompi voitto, niin ei vielä nosta tunteita. Ei saa, Suomi on futiksessa heikompi kuin Afrikka. Niinhän se on. Suomihan taisi pelata tasa tuon Cap Verden kanssakin. Ja niin. Suomi on potkupallomaa, eli eikä fudismaa, pitää sen muistaa. Sen takia meillä on täällä potkupallosarjakin. Et jos Suomi olisi futismaassa, se olisi futissarja, mutta nyt kun Suomi on potkupallomaa, niin se on vain potkupallosarja. Mutta eihän Suomi voi kaikessa hyvä tämmöinen pikkuinen kusinen läntti täällä maapallolla. Että onhan Suomi jääkiekossa kuitenkin maailman huippua, että se on Eemeli myönnettävä, että siitä ei pääse mihinkään. Et Suomi on jääkiekossa kyllä maailman huippua. Hiidossa ei enää ole eikä mäkihyppys, mutta yleisurheilussa näyttää sitä ainakin naisten moukari olevan kovassa huudossa. Mites Leksa sanoo siihen? Moukari lentää ja aitaa kaatuu. Eli se on kyllä hyvä, että siellä on kaksi Suomessa kärkinaista tuossa moukarissa. Se parantaa tasoa, kun ne kilpailuu keskenään. Että moukarista on tullut mielenkiintoinen laji kyllä. Keihässä osata enää heittää mihinkään. Eli tää oli mikäs tän nyt voitti tämän keihään heiton, niin vähän päälle 80 tulos, niin ei. Katja sanoi, että sehän sanotaan 15-vuotiaalle, kuuli aikanaan kumipojalta, että pitää valita joko potkupallo tai jääkiekko, kumpaakin ei voi harrastaa. No se on selkeä juttu. Se on Katja näin, että ja Suomessahan kannattaa ilman muuta jääkiekko valita, että sehän on Suomessa Suomi on maailman huippu jääkiekko, se on vaan sanottava. Ei ehkä aina maailman paras, mutta aina ajoittain on.
Eemeli, täytyisikö alkaa kokeilemaan moukariheittoa? Älä Eemeli kokeile, säkin oot semmonen hoikka vartaloinen, kun saat sen moukarin lentoon, niin se menee Eemelin mukana. Joo, Eemeli menee moukariheittoon ja heittää, niin sitten katsojat katsoo, että onpas siellä paksu ketju. Onpas siinä paksu ketju moukarissa, mutta se onkin Eemeli, mikä menee moukarin perässä. Katos, erittäin hyvin sanottu ja herännyt. Ja olit vähän aikaa ykkösenä, joo. Me ollaan sitä hämmästelty tuossa edellisessä lähetyksessä, että miten on näin päässyt käymään, mutta ollaan me taas palattu arkeen. Ollaan me palattu taas arkeen erittäin hyvin sanottu. Leksonat ennen vanhaa kesällä potkupallo ja talven lätkä. Piti olla monipuolinen, joo. Sauli kysyi Ottokin runnari olus. En ole juonut mitään alkoholipitoista. Mähän lopetin pääsiäisen alkoholin käytön, eli 4. päivä huhtikuuta, kun se nyt oli toi pääsiäinen. Silloin mä lopetin ton alkoholin käytön. En ole sekin alkoholia käyttänyt. Eikä ole kyllä tehnyt mielikään. Oli kiva sillä tavalla, kun juhannuksenakin niin kuntosalilla tuli käytyä ja tehtyä kaikennäköistä muuta järkevämpää. Ja aika hyvin tuli otettu aurinko. Se ei taas näy tässä, kun tää on niin harmaaksi vetää tää kuva, niin meikä on vähän niin kuin palannut jo osittain, mutta ehkä tänään uudestaan taas, jos paistaa. Erittäin hyvin sanottu, että Eemeli voisi olla moukari, jos saisi 2 kiloa lisää. Niin. Leksa on Eemeli niin sanottu kuivan kesän orava. Joo, eihän siinä sinänsä mitään pahaa. Mä oon ollut itsekin tommonen rimpula niin kuin toi Eemeli aikoinaan. Eli mä olin 180 pitkiä, painoin 64 kiloa. Mä oon ollut tosi laaja kanssa aikoinaan. Mutta silloin mä rupesin käymään kuntosalilla ja kyllä mun täytyy sanoa Eemeli, että kyllä se kynnys silloinkin oli aika korkea, mutta mä ylitin sen. Ai Mia, yhtenä päivänä jo alkanut muuten ollut selvinpäin. Mutta miettikääpäs totakin juhannusta yleisesti ottaen. Se on vain 1 viikonloppu ja siinä se taas on. Ei siihen kannata, monet ajelee kolareita ja käy hukuttamassa itsensä ja muuta yhtenä viikonloppuna. Siihen ehkä satsataan niin paljon sitten, että koetaan, että silloin on maailma avoinna, kun alkaa juhannus, mutta se on vain yksi viikonloppu. Ja miettikää tässä mun kiässä, kuinka monta juhannusta on ollut. Ja toisaalta mä en ole mikään juhlapäivän juhlia ollut kyllä muutenkaan. Ei mulla oikeastaan merkinnyt nämä juhannukset eikä uudet vuodet mitään. Joskus on tullut otettua näissä juhlapyhinä, mutta aika harvoin mä oon juhannuksenakin ottanut tässä elämässä. Niin ei montaa kertaa niitä ole kyllä. Kun ei mulla vaan ole tehnyt mieli, niin en mä koe mitään tarvetta, että juhannukset pitää hakea pirusti viin. Mutta silloin mä otin ehkä vähän enemmän, kun oli näitä multiliveä aikoinaan. Silloin tuli ehkä otettua muutama kerta, vähän liikaakin ehkä. Mutta onneksi sekin on taakse jäänyt aika. Kun itse tajuu, jos tulee vähän liian monta kertaa otettua alkoholia, niin silloin ymmärtää lopettaa. Sama se oli tupakan kanssa, että mä koin sen niin epäterveelliseksi, että mä lopetin. Mutta jokainen elää oman elämänsä ja tekee omat kuvionsa. Erittäin hyvin sanottu, että Eemelistä ei enää lihaksikasta tule, kun ikä on 40 vuotta ja massa ei vaan tule, lieko kiveksetkään vielä laskeutunut. Eihän toi nyt mikään ongelma, eihän mullakaan ole. Mulla on ihan täytyy olla aika lämmin ilma, että huomaa, että mitään edes laskeutuu. Et mullakin on tonne täysin sisään vetäytynyt. Eihän mullakaan ne ole, mutta hyvin se on silti pelannut muut jutut, ei siinä mitään ongelmaa. Eli vähän jos tuuli puhaltaa, niin heti eihän se ole mikään ongelma. Ja 40 vuotta ei muutenkaan vielä, että kyllä sitä lihasmassaa pystyy vielä keräämään, kun jos tekee runnausreeniä vaan. Eli tekee isommilla painoilla, mitä itse kestää, niin kyllä lihaskasvua saa vielä. Sitä saa vielä jopa 70-vuotiaana erittäin hyvin sanottu. Mutta se vaatii sitten vaan vähän enemmän treenausta. Ja tiedätkö mitä erittäin hyvin sanottu? Mä tein eilen järkyttävän teon.
Arvaappa mikä se olisi ollut. Liittyy tähän, ehkä tähän jonkun asteiseen kuntoilupuoleen. Mä tein eilen jotain järkyttävää, mitä ei tämmöisen 120-kilosen läskin pitäisi tehdä, niin mä tein semmoista. Mitäs luulisit, että se on? Huomenta vaan Kai Mikael aamu. Kai Mikael Aalto. Sopivasta alkoi tämä striimi. Heräsin jo 5, mutta on kahviointi vasta nyt. Joo, mäkin heräsin 5 ja tuossa sitten toimitin tyhjää muutaman tunnin, mutta nukahin sitten uudestaan. Erittäin hyvin sanoit, no mitä teit? Mähän juuri sulta kysyin. Katja laittoi kuperkeikka, erittäin kuperkeikka. No en tehnyt kuperkeikka. Kai Mikael kasvattaa lihasvoimaa kreatiinikuviossa joka päivä. Mä en ole kyllä kreatiinia käyttänyt, ei se sovi mulle. Mä oon syönyt naudan lihaa, siinä on hyvin kreatiini. Saulis Leis sanoi, että ukemi, aika lähellä, mutta ei ihan ukemia kuitenkaan. Mä pysyin tolpilla niin sanotusti, Sauli, ei ollut. Mä luulen, että juhannuksena aika moni vetti ukemin, kyllä mä epäilen näin. No mä kerron, mitä järkyttävää mä oon tehnyt. Ja nyt hei, olkaa tarkkana, jos nitropurkki on vieressä, niin ottakaa siitä tai jotain muuta. Tai soittakaa henkiparantajalle. Eli eilen 21.6. Jumalan vuonna 2026. Mä juoksin eilen, jumalauta, vapaaehtoisesti. Miettikää sitä. Eli 120 kiloa lähti juoksemaan ja mä kysyin sitten vaimolta, että oliko kamalan näköistä, niin se sanoi, että se oli vähän semmoinen dieselveturi lähti liikenteeseen, mutta ei näyttänyt kovin pahalta kuulemma. Ja mä sanoin, että on nyt helvetti rehellinen. Niin sanoi, että no joo, hän on ihan rehellinen, että ei pahat näyttänyt, että dieselveturi lähti liikenteeseen. Näin on. Eli tuli juostua, jumalauta. Ja kävelytukin tuli aika monta kilometriä tehtyä taas, mutta nyt tuli jopa juostua. Ja ajattelin tänään kokeilla uudestaan, mutta tässä on yksi paha juttu. Ja kun lähdin juoksemaan, niin kyllä sitten illalla oli joka paikka oli kipeä kanssa. Se tuntui niin kuin kyljet ja kaikki. Että mä ajattelin, että mitä helvettiä. Mutta jos miettii juoksemistakin, että jos sä juokset vaikka pikaisesti johon ratikkaan tai muuta, niin sitä ei sillä tavalla ajattele, mutta niin kun lähtee siis ihan varta vasten urheilukentälle juoksemaan. Pitää muistaa, että mä juoksin urheilukentällä enkä missään kadulla. Omia. Läskit vaan hytky, kun runnari juoksi. Näin on erittäin hyvin sanottu. Mä oon siihen aika tyytyväinen, että sain läskit hytkymään. Leksa sanoi, että ei runnari ole mikään läski ja minäkin. No en mä kyllä oikeastaan ole kovin paha läski. On mahaa pikkasen on, mutta en mä muuten kyllä mikään niin kuin äärimmäisen läski ole. Mutta kuitenkin 120 kiloa painoa. Toki lihasmassaakin on jonkun verran. Eli pari neemelin verran on sitä lihasmassaa, mutta kyllä sitä ylimääräistäkin painoa on. Se huomaa tuossa, kun lähtee juoksemaan. Ja mä pelkäsin ehkä eniten noita nilkkoja, että mitä ne tykkää, mutta ei ottanut nyt nilkat osumaan. Että kyljet tuli vähän ehkä kipeä. Katja sanoo, että Kade kokeilla, että juoksee pikkasen matkaa ja sitten kävelee sitten juoksee. Niin sä tarkoitat intervalleja. Mähän on tuommoista reeniä tehnyt aikoinaan, eli intervallireeni. Se on kyllä hyvä, joo. Erittäin hyvin sanottu, ja keisarilla oli uudet vaatteet. No joo, kyllä mä voin sun kanssa peilin eteen tulla seisomaan. Mä epäilen kyllä kuule, että katsojat saa arvata kumpi on läski. Mutta joo, ei kai sillä merkitystä ole. Jokainenhan tekee noin, kuten mä sanoin, että Eemelikin on 40, niin ei se nyt vielä ole mikään este lihaskasvulle. Ja Kai Mikael Aaltokin on vanhempi ja silti hän vielä lihaskasvua harrastaa, niin ei, ei se ole koskaan loppu, jos vaan viittii panostaa. Leksa on turha arvostella toisia etenkään ulkona. Mä oon samaa mieltä Leksa, että se on vähän semmoista tyhjempää, mutta onko siinä mitään merkitystä? Että jos joku muakin sanoo läskiin, niin olkoon niin, ei kai se haittaa. Mitä silloin väliin?
Mutta se itse, kuten kerroin, että kuitenkin tuli juostua eilen vähän ja kankeetahan se oli ja vapaaehtoinen juokseminen, niin se on vähän niin kuin, se on vaan, tuo juokseminen on vähän semmoista, että nuorempana sitä että juoksee huvikseen, mutta vanhemmiten tulee sillä tavalla, että ei turhan takia juosta. Vai mitä, Katja? Oletko turhan takia juoksennellut ja hyppinyt? Ei se niin kuin omalla tavallaan niin kuin vanhemmiten ei tule tehtyä. Et silloin kun on tarvetta jossain, joskus ehkä käy lenkillä, mutta muuten niin kuin turhan takia juokseminen on turhaa juoksemista. Katja sanoi, että Emel sopisi potkupallolle, seikö hänen tuomarinkin juoksee jo paljon. Joo, Emelin kunto varmaan on hyvä. Että kyllä Emelistä tulisi hyvä podariko Emelin kunto riittäisi tehdä pitkää sarjaa. Että se. Monesti jos katsotte jotain podareita, niin nehän lähettääkin niin paljon kuin joku bulldogki. Ja se ei välttämättä johdu siitä, että niillä on lihakset niin isot, ettei keuhkot saa happea. Toki semmoinenkin tilanne on, mutta monesti se johtuu siitä, että podareilla on aika huono yleiskunto kuitenkin, kun podaus aloitetaan podaamalla, ei juoksemalla kentän ympäri. Mutta toki poikkeuksia on erilaisuutta. Erittäin hyvin sanottu, luulee, että 30-vuotiaaksi alkaa lihaskasvu laskemaan, jos ei aiempaa kokemusta, niin kyllä heikolla jäillä olla. Ei se ole näin erittäin, sä oot väärässä. Ei se ole mikään ihme, että et pysyt tuolla potkupallosarjan kärjessä, kun aina sä oot aamusta väärässä. Eli lihaskasvu voi tehdä vanhempanakin, mutta tietysti se on vaikeampaa. Mutta ei se eihän multakaan lähtenyt, mietin mä oon jo 70 kohta. Niin mulla on ihan hyvä lihastasapaino vielä. Et miten sä siihen sanot, erittäin hyvin sanottu. Eli en mä tietysti enää 35 vedossa on, mutta niin kyllä mulla lihaskasvu on, tai lihasta on enemmän mitä monella nuoremmallakin. Et miten sä tähän sanot, erittäin hyvin sanottu. Emeli saat olla mitä ollaan, on itse ollut tämmöinen laiha. Niin, se oli Emeli hyvin sanottu kyllä. Leksan linjatuomarit onkin kovakuntoisia ukkoa. Katja, sä oot vanhemmin, tulee laiskaksi. Se on totta. Se on täysin totta. Huomenta vaan, Aksrei. Mites Aksrei, onko sulla juhannus selvitty hyvin juhannuksesta? Leksa lähtee huomenna Ukiin, nousijainen +15. Leksa sanoi, että runnari kovas kunnossa. No en mä oikein tiedä kovas kunnossa, mutta kohtuullisessa. Kova kunto on vähän semmoinen määritelmä, että miten sen ottaa. Niin pitäisi toi juokseminen olla helpompaa, että se on vähän vaan, mutta katsotaan. Akseli sanoi, että meidän noustee ässää tänään. Erittäin, kyllä se on näin, että testot alkaa laskea 30 vuotta, jos niitä ei ole reenattu, niin niitä ei enää tule. Sä oot kyllä niin taas väärässä, että ei se 30-vuotiaana tapahdu mitään. Mullakin on ollut niin kovat testot nuorena joina, että ei ne ole vieläkään laskenut. No tietysti jonkun verran laskee, mutta ei se siis, kun tuon ihminen elää kuitenkin helposti, kun pitää huolta itsestään, eikä tule mitään sairauksia, niin 100-vuotiaaksi. Tuolla on niin semmoisia 90-vuotiaitakin äijiä käy kuntosalilla, millä on varmaan kovemmat testot kuin sulla ikinä tulee olemaan. Eli ei se ole mikään ikäkysymys, että vuosi. Sä oot vähän niin kuin Pippa Laukka lukee kirjasta, mitä tapahtuu, mutta totuus on ihmiset olla erilaisia. Eli mitä tulee testoihin, niitä pitää yllä, niin ne ei laske. Eli jos erittäin hyvin sanottu, käyt vaan puskarunkkailemassa silloin tällöin, niin se on totta, että kyllä se vuosien saatossa saattaa testot ruveta putoa, mutta jos olet aktiivinen elämässä muutenkin, niin ei ne nyt niin nopeasti putoa. Tietysti jonkun verran. Aksrei sanoi, että mä selviin aina. Hyvä Aksrei, se on hyvä asenne. Emeli sanoi, runnarilla peruskunto hyvä. No ei todellakaan ole, ihan paska peruskunto. Leksa sanoi, että Emelin kanssa juoksukunnossa. Aksrei kysyi, että Emeli, onko talviturkki jo heitetty kanaliin? Erittäin hyvin sanoi, että runnarilla on peruskunto sen takia hyvä, kun aloitti reenit ajoissa. En aloittanut ajoissa, mä aloitin aika myöhään.
Eli siis mullahan alkoi aika myöhään toi reeni. No toki mä kävin nuorempana nyrkkeilyä harrastaa ja karateen, mutta mä en nyt niitä pidä kovin kummosina suorituksina. Eli ne oli sitä vaan, kun nuorena oli sitä intoa. Mutta sitten oli se huonokin kausi siinä, armeijan jälkeen varsinkin, niin oli tosi huono kausi. Mutta erittäin hyvin sanottu. Tänä vuonna tulee 69 mittari ja tänä aamunakin heräsin keppiojossa. Miten sä sanot tähän erittäin hyvin sanottu? Sun logiikkas mukaan ei pitäisi näin enää tapahtua tässä, mutta tää on ihan faktaa, että keppiojossa heräsin tänäkin aamuna. Ja mietipä 69 tänä vuonna. Mitäs tää sopii sun logiikkaasi, että testot putoo jo 30-vuotiaana? Oliko sulla keppiojossa tänä aamuna? Erittäin hyvin sanottu. Mulla kyllä oli. Se on ihan faktaa. Eikä tässä mitään valehtelemista, se on ihan faktaa, että tänä aamunakin keppiojossa herättiin. Ja hyvät fiilikset, mutta mä heräsin kyllä 5, että muutama tunti oli sitten tuossa muuta toimintaa. Ja sitten menin sohvalle vähän vakamaan ja nukahdin hetkeksi. Onko se sitten siinä että ei kestä verensiirtymiä, niin menehtää taju. Voihan se olla näinkin. Veri siirtyi alakertaan, niin taju lähti. Erittäin hyvin sanottu. Mutta mä kannustan kaikkia kuitenkin, niin kuin Kai Mikael Aaltokin on aloittanut hyvin vetään reenausta ja ymmärtää sen, että sitä pitää tehdä, niin pysyy hyvässä tai kohtuullisessa kunnossa. Mä en tiedä hyväkuntoisuus, mitä se nyt sitten onkin. Akseli sanoi, että Yyteri siisti mesta. Joo, kyllä varmaan, kesällä varsinkin. Katja sanoi, että isäkin täyttää tänä vuonna 93 ja kiipeä portaat 5 kerrokseen ja käy kävelylenkeillä mökillä puuhasta. Ja just näin, Katja. Se on vähän miten niin kuin haluaa. Akseli sanoi, että saa kyllä kävellä ikuisuudet vettä edes vyötäröön asti. Ahaa, onko siellä niin kuin normaali matalammalla toi vesi sitten tänä vuonna? Vai onko se aina? Mä en oikein, olen käynyt Yyterissä, mutta mulla ei ole tarkkaa muistikuvaa. Nythän oli lehdessä juttu, että tuo Yyterissä niin autoilijat parkkeeraa mettään luvattomasti ja ne ottaa rekisterikilvet pois, niin ne ei saa sakkoja. Aika ovella, mutta kuka viittii nähdä tuon vaivan, että en mä ainakaan jaksaisi, jos mä menen jonnekin. Mieluummin mä etin jonkun luvallisen paikan, kun et ruuvaisin jonkun rekisterikilvit irti. Mutta ihmiset on kyllä ne jaksaa kaiken näköistä pikkuvilppiä. Erittäin hyvin sanoit, no olisin jollain tavalla sairas, jos olisin kiinnostunut sun seisokista. Älä nyt yritä, kyllähän sä oot. Sä oot puhunut tästä aikaisemminkin joskus. Sähän oot hyvin kiinnostunut olla meikäläisen eturauhasen toiminnasta tässä vuosien varrella, että miten se nyt on laantunut sulla se kiinnostus? Kai Mikael sanoi, että minäkin heräsin keppiojossa. Mulle se kertoi, että elimistö on palautunut nukkumisen aikana. Kyllä joo, ja se on ihan siis normaali toimenpite miehillä. Ja sitten kun kuntoilu harrastaa muuta, niin se niin kuin on niin kuin jatkumo, ei se niin kuin lopu kuin seinää. Että toi erittäin hyvin sanoo, että 30 laskee testot, niin se nyt on paskapuhetta. Jos sä käyt treenaamassa, niin se hävikki on niin minimaalista. Ja mullahan paras kehitys alkoi vasta tuossa 35 jälkeen, eli sekin sotii vähän tätä erittäin hyvin sanotun juttuun vastaan. Eli parhaat suoritukset on tullut mulla vasta 35 jälkeen, mikä ei pitäisi tapahtua. Mä 0 aloitin tonkin silloin ton reenaamisen. Eli niin, miten mä aloitin sen kovemman reenin 27-vuotiaana, jos mietitte, että 30 olisi testosta alentunut, eihän mä ole saanut mitään aikaisemmin. Kuitenkin mä pukkasin joku 35, niin pukkasin 156 kiloa penkistä ja 30-vuotiaana saattoi olla, että 100 meni just, että kyllä tämä erittäin hyvin sanottu logiikka ei oikein toimi tässäkään tilanteessa. Ja sitten vielä yli 50-vuotiaana työnsin 150 ilman mitään katapultteja tai vöitä tai remmejä.
Eli siinä mietipä erittäin hyvin sanottu. Voi olla, että normaali ihminen, joka ei tee mitään, voi näin olla, että jonkunnäköistä alentumaa on, mutta erittäin hyvin mielestä, jos tarkoittaa, että sinä olet kiinnostunut toisten pippeleistä, niin kaikki muutkin olisi. Mä en muista kyllä, että mä näin olisin sanonut, mutta jos sä haluat sen näin tulkita, niin olkoon näin, ei se minulla haittaa mitään. Mä oon sinut itseni kanssa, niin mun ei tarvitse tuommoista niin miettiä, mutta se piikki oli vähän huono nyt, tuossa ei ollut kyllä ajatusta takana. Erittäin hyvin sanottu, on nyt pahalla päällä, siellä on testot nyt alhaalla aamusta, niin kiukututtaa. Monestihan se on sen merkki muuten, kun miehet kiukuttelee, että niitä testot rupeaa putoamaan, niin alkoholi tekee sen, esimerkiksi alkoholin juominen pudottaa testoja, mikä siitä taas on yhteydessä siihen, että kiukuttelee. Eli sen takia monet juopotukot on niin pirun kiukkosia, kun testot on pudonnut niin alas. Eli jos miettii, että jos on kovat testot, että olisi erityisen kiukkunen, niin sehän ei pidä paikkaansa. Se on nimenomaan, jos testot laskee alas, niin se tekee kiukkuseksi. Ai erittäin hyvin sanottu naurattaa. No se on hyvä, että ohjelmassa on hyvällä tuulella, ei siinä mitään. Tämähän on siis tämmöinen hyvän mielen lähetys ja heitellään juttuja ja ihmetellään maailman menoa. Eihän täällä mitään suuria totuuksia joka muuta. Tämä on tämmöistä tyhjänpäiväistä paskan jauhamaa. Eli liity jäseneksi ja nauti paskan jauhamista jatkossakin. Eemeli itse on rauhallinen, ei kiukuta. No ei Eemeli usko kukaan. Kerro se Eemeli, valehtele se Eemeli lisää, niin ehkä kohta uskotaan. Eli ei uskota kyllä, että Eemeli on rauhallinen, ei millään. Se on varmaan kiukkusin tuomari, mitä jalkapallossa on koskaan ollut. Mutta joo. Ai Miakin valehtelee, että on rauhallinen. Tämähän nyt oikein valehtelijan klubi. Erittäin hyvin sanottu, saat häntä naurattaa ja Eemeli ja Mia kertoo, että ne on rauhallisia. Niin tämähän on oikein valehtelijoiden klubi tänään. Heitäs nyt erittäin hyvin sanottu jotain nasevaa löytyy. No joo, mutta yleisesti ottaen niin sanotaan kyllä, että kyllä toi kuntosali kannattaa ottaa ohjelmaan. Onneksi mä oon sen onnistunut ottaa. Mulla kyllä vahinkojen kautta, ei ollut tietoinen ratkaisu, mutta vahinkojen kautta hyvin tyytyväinen oot, mä siihen lähdin. Eemeli sanoi, että kiukkosena tuomarointi on ollut vapauttavaa, saa purkaa aggressioitsia. niin, kyllä siellä varmaan tuomari saa huutia myöskin noissa peleissä, varsinkin alemmalla tasolla. Mä muistan kerran oltiin yhdessä jalkapalloottelussa ja siitä oltiin vähän otettu miestä väkevämpää ja sitten huudeltiin tuomarille kaiken näköistä ja ei se mitään, tuomari siellä juoksi ja puosi peliä. Sitten kun tuo peli oli loppu, niin tuomari tuli näyttää punaista korttia katsojille. Eli ajo kentältä, kun peli oli loppu. Et se oli tuomarilta aika ovela veto, hei. Mietipä, Emeli. Tuomari jakso kuunnella ne huutamiset pelin aikana, mutta kun peli loppui, se tuli näyttää punaisen kortin. Eli toisin sanoen, tuomari ei tehnyt pelin aikana, koska katsoma olisi huutanut, ei vielä enemmän, vaan se tuli sen jälkeen. Eli aika hienosti tuomarit toimittu kyllä. Erittäin hyvin saat hatunnostoa runnollin elämänmuutoksesta jo pidemmällä iällä. No ei se nyt mitään hatunnostoja tarvitse, että näin on vaan tapa. Mähän kerron vaan mitä on tapahtunut, ei siinä nyt tarvitse hattuja nostella eikä se. Mutta voin kertoa omasta kokemuksesta, että älkää polttako ihmiset tupakkaa. Se on pahinta mitä voit itsellesi tehdä, melkein. On toki muitakin pahoja asioita, mutta se on semmoinen pitkäkestoinen paha asia, millä voit pilata itsesi ja kroppasi kyllä aika totaalisesti. Mutta ja omalla tavallaan tuo juoksukuntoonkin pitäisi pitää yllä, mutta kyllä siinä laiskuus ajaa aina edelleen, että varta vasten lähtee juoksemaan, niin on se aika haastavaa. Jotkut toki sitä tekee ja muuta, ja jotkut sitten juoksee liikaa. Ihminen on semmoinen kyllä, että joko se on laiska, ettei tee mitään, tai sitten se tekee jotain liikaa. Syö liikaa, juoksee liikaa, juo liikaa, nukkuu liikaa.
valvoo liikaa. Emeli ei ole maistanutkaan tupakkaa. Joo, en mä tiedä, ei se ole kyllä maistamisen arvoinenkaan. Mutta sekin on semmoinen aine, mikä koukuttaa. Siihen sekoitetaan kaikennäköistä kahvia ja kaakaoa ja vaniljaa ja ties mitä, että siitä tulee semmoinen niin kuin omalla tavalla. Tupakan polttohan lähtee sieltä kouluajoista, harjoitellaan ja sitten siitä tulee yllättäen tapa. Sitten aina kun hermostuttaa tupakkaa ja niin edespäin, niin toihan yksi syy monille polttaa, kun ne hermostuu. No, sitten kun ne polttaa tupakkaa ja sitten ne huomaa, että nyt en poltakaan tupakkaa, niin ne keksii sen syyn, mistä ne hermostuu, että ne saa polttaa tupakkaa. Mutta mulla on siinäkin semmoinen hyvä puoli omalta, vaikka mä en ikinä oikein oppinut polttaa. Mä yritin sitä tupruuta. Mun mielestä oli aina typerän olosta ja sitten se kävi keuhkoon ja niin hengästyi rappusissa ja muuta, niin mä ajattelin, että onko tässä mitään järkeä ja niin edespäin. Ja sitten oli se syy, kun me aikoinaan mietittiin, että pitää ostaa autoja, ei ollut rahaa, niin lopetettiin tupakan poltto, niin rahalla ostettiin 200 Mersu aikoinaan. Et se oli semmoinen tietoinen päätös ja ei voinut lipsua, olisi jäänyt auto maksamatta. Eli se oli kyllä hyvä päätös sille. Oli kiva autohan se oli, vaikka oli vanha taksi Mersu. Oli ajettu yli 500 000, kun me ostettiin se, mutta hyvin se poksutti menemään. Ai Mia polttaa vaan kännissä, enempi huono tapa vaan. Ei kun se on se sosiaalinen juttu sul kännissä, eli kun sä otat alkoholia, niin sitten se niin omalla tavalla on joku sosiaalinen juttu. Ja ainakohan oli niitä tupakkakoppeja ravinto. Onneksi niitäkään ei enää ole juurikaan. Ei taida pahempaa, vai onko niitä enää, en tiedä. Ei ole tullut ravintoloissa käytyä, niin en osaa sanoa. Mutta entisaikaan poltettiin linja-autossa ja lentokoneessa. Sehän nyt oli ihan kamala aikaa. Mutta hyvä kannustus teille, jotka sielläkin on paljon nuorempia paikalla, että kyllä se kannattaa niin kuin alkaa niin kuin harrastaa kuntoilua ja muuta, kun tämmöinenkin vanha ukko vielä käy. Ja omalla tavallaan se on, mulla on iso osa tässä niin kuin terveydessä ollut tämä kyllä, että mä oon jaksanut käydä. Pikku ongelmia toki on, ja kyllä tuossa kierroin kun juoksin, niin joka paikka oli illalla kipeä, mutta ei se nyt enää ole aamulla, että palautunut. Sitten tuli kaikkea muuta puuhasteltua, ja tänäänkin on semmoinen työntäyteinen päivä. Katja sanoi, mun nuoruudessa junissakin sai vetää tupakkaa. Joo, niin sai. Junissahan oli sillä, että siellä oli tupakkavaunut, mutta lisäksi junissa oli se keskipaikka, missä oli silloin vessa, niin siinä oli se jatko-osa junassa, niin siinä sai polttaa tupakkaa aikoinaan. Ja siinä tulikin poltettu. Se oli paras paikka, oli se, ei ollut tupakkavaunu, vaan se jatko-osa junassa, niin siellä oli kovimmat tarinat, kun siinä oli vessa siinä samassa yhteydessä. Emeli sanoi, että pitäisikö ottaa pitkästä aikaa kännit jossain kohtaa. Jos Emeli siltä tuntuu, sehän on näin. Mia sanoi, onko junissa saanut polttaa? On, ja linja-autoissa on saanut polttaa. Mietipä 70-luvulla oli semmoinen juttu, kun linja-autoissa sai siis polttaa. Siellä oli penkeissä tuhkakupit siinä edessä. Ja semmoinenkin aika on ollut. Ja niin sitten oli kova poru Vantaalla, kun Vantaan liikenteen, tai en tiedä, oliko se nyt Vantaan liikenteen, vai oliko se Asolan liikenteen, vai mitä ne autot oli, mutta kuitenkin. Niin niissä tuli semmoinen sääntö, että ei saanut enää polttaa kuin takapenkeillä. Tuli tonne pussiinkin aikoinaan. Eli etupenkeiltä lähti pois, ne kupit kerättiin pois sieltä ja takana sai polttaa vielä linja-autossa. Ja samahan tuli sitten lentokoneessa, että takaosassa sai polttaa ja sekin häipyi sitten siellä. Niin me mietipä hei, Mia entisaikoon koulussakin oli, opettajat poltti opettajahuoneessa oli tuhkakupit ja opettajat poltteli tupakkaa. Että muistan monesti, kun tuli käytyä siellä syystä tai toisesta opettajien huoneessa, niin siellä oli opettajalla tupakka-askit oli pitkin pöytää siellä opettajahuoneessa. Ja on se aika huvittavaa silleen, kun miettii, että siihen aikaankin valistettiin tupakan vaarallisuudesta ja sitten opettajat veti korsteenit tupakkaa. Nämä on näitä.
Miesot on kyllä se oli entisaikana, se oli semmoista. Joo, ei sitä nykyaikana ajattelekaan. Ja toki ravintoloissa poltettu, mutta siitähän nyt ei kauan, kun se loppui. Tämä on sitten kyllä vuosia mennyt. Katja, sä oot muistaa, kun pusseihin oli jäänyt ne tupakkakopit, mutta ei saanut enää polttaa. Joo, niin ne oli jo pitkän aikaa vielä niissä pusseissa. Mutta junissa oli sillä tavalla, että junissakin sai poltella ennen ja sitten se siirtyi sillä tavalla, että sai siihen välikössä sai polttaa. Siellä oli tuhkakuppi ja sitten oli ne tupakkavaunut, oliko ne nyt edessä sitten, tuli juni ja taisi olla eka vaunu tuossa paikallisliikenteessä. Mä en tiedä kaukojunassa, miten ne siinä oli, mutta kaukojunassa oli nimenomaan siellä vessan luona siellä välikössä, niin siinä sai poltella tupakkaa. Ja ikkunat auki. Silloin pystyi junissa avaamaan ikkunan. Nykyisinhän niitä ei pysty avaamaankaan. Eli siihen aikaan pystyi niin kuin esimerkiksi avaamaan näin luukun ja työntää päänsä ulos, jos oli tarvetta. Mutta eihän sitä nykyisin pysty tekemään. Katja sanoi, että silloin kun tuli tupakkakielto ravintolaan, niin pisti vaan vanhasta tottumuksesta tupakaksi ja sitten piti hattu kouras pyydellä anteeksi. niin. No sehän vetää siinä kummeleissa. Mä vedän vaan tää yhden pöllin tästä. Katos, Pekka on siellä huomannut, että Kotkassa on 16 auringoista. Siellähän tulee lämmin sää tänään Kotkassa sitten. Niin, muuten mulla jäi viimeksi kesken se juttu tästä umpisuolesta. Eli mitäs mieltä olet, Katja, siitä, kun siis umpilisäke elinhän on monilla sitä varten ollut ihmisillä, että se on käsitellyt kasvisravintoa, koska entisajan ihminen ennen ihmisen aikaa, niin evoluutiossa niin ei pystynyt kasvisruoasta saada tarpeeksi elinvoimaa, eli oli tämä umpilisäke elin sitä varten. Mutta nyt kun meillä on paljon työnnetään tätä kasvisruokaa, niin miten ihmisen elimistö pystyy sitä käsittelemään? Johtuuko siitä nämä suolistovaivat? Nythän ne on noussut niin tosi vahvasti tämmöiset suolistosairaudet ja vaivat esille. Niin johtuuko se liiasta kasvisten syömisestä? Kun tässä on vuosikaudet hoettu, että syödään liikaa lihaa, niin tulee sitä ja tätä, mutta mitä sitten kasvisten syöminen? Että ihmisten elimistö ei sitä pysty kunnolla sulattamaan, kun ei ole umpilisäke elintä enää. Niin voiko se olla syy-yhteys tähän liialliseen kasvisvouhotukseen? Kerppeni, huomenta laitoin heti tullessa yläpeukon, ettei tule ongelmia. Kiitos, Kerppeni. Joo, mähän eilen lopetin lähetyksen, kun ei ollut tarpeeksi yläpeukkuja, mutta sehän nyt ei ollut mikään semmoinen niin kuin todellinen juttu, että mun piti lähteä muutenkin, että mä heitin vähän huumorilla sen. Ei näitä kannata mun juttuja ottaa niin vakavasti, että ei tää on tämmöistä tyhjänpäiväistä lässytystä vaan. Ainoa tietysti, missä puhun asiaa siitä, että kannattaa tupakasta päästä eroon ja kannattaa harrastaa jonkunnäköistä liikuntaa, varsinkin lihasvoimaa kannattaa vahvistaa. Koska Mia on tehnyt jotain lihasvoimaa vahvistavaa, se on naisilla hyvin tarpeellinen juttu. Monet naisethan tekee paljon jalkoja ja muita, mutta yläkroppaa kannattaa myöskin reenata. Siinä on tulevaisuudessa, siitä voi olla uskomattoman paljon apua. Pekka sanoi, että ennen poltettiin jopa Vaatturin liikkeessä kangaspaikan haisi valmiiksi Upslaakilta vai ilman ja palaamaan. Niinhän se oli jo, kaikissa poltettiin liikkeessä ja koulussa ja en tiedä, onko kirkossa poltettu tupakkaa, oliko papilla tupakkaa, tosta ei ole kyllä mitään näkemystä. Oliko kirkossa penkeissä, niin oliko siellä tuhkakupit? En kyllä, en pysty tietämään. Ei tullut paljon kirkossa käytyä nuorempaa. Katja sanoi, että epäilee, että johtuu kasviksi ja lihaa pitäisi syödä tasapainossa. Joo, näin on, Katja, että se pitäisi olla tasapainossa. Eemeli sanoi, että yläpeukku vakio. Kiitos, Eemeli. Kerppen sanoi, ei kai huumorilla minäkin. Joo, huumorijuttujahan nämä on, että ei näitä kannata niin vakavasti ottaa.
Eli sehän, jos joku ottaa munkin tässä höpötykset vakavasti, niin sehän kertoo, että on tarve, vaan silloin pahoittaa mielensä. Ja täältähän se onnistuu kyllä, jos se tarve on. Se on selkeä juttu, mutta näin ollen ei täällä ole kuitenkaan tarkoitus olla ilkeä. Tämmöistä huonoa huumoria vaan ja tämmöistä lässytystä. Tyhjänpäiväistä. Omalla tavalla tähän maailmaan pitää olla tämmöistä rentoa tyhjänpäiväistä lässytystä, kun tämä maailma on aika ilkeä paikka kuitenkin. Mä luulen, mä epäilen vähän, että tähän täytyisi kyllä Ari Korvan näkemys saada tähän kohtaan, mutta mulla on semmoinen näkemys, kun puhutaan, että ihminen elää sääntöjen mukaan, niin se pääsee taivaaseen. Jos se ei elä, se joutuu helvettiin. Mutta onko se nyt kuitenkin niin, että me ollaan tämän hetkellä juuri helvetissä ja päästään siitä sitten pois? Eli tämä ihmisen elämä on monella tavalla monissa paikkaa aika helvetillistä, vaikka jotkut voi hyvin. Mutta kyllä mä luulen, että jos olisi niin sanottu helvetti, niin sielläkin olisi parempi osa sielläkin varmasti kuin. Ja rahvas voisi sielläkin huonommin. Kerppeli sanoo, että menkää metsään kävelemään, tulee aina uutta ja yllättävää vastaan, eikä kyllästy niin äkkiä kuin jos kävelee saman lenkin. Joo, metsäkävely, mä oon itsekin nuorempana harrastanut paljon, mutta ei nyt ole kyllä metsäkävelyä tullut tehtyä. Siinä on omat puolensa. Katja sanoo, että nämä on just hyviä lähetyksiä. Jos joku näistä pahoittaa mielensä, niin voi. Niin se on. Niinhän se on. Kun tänne voi tulla kaikki juttelemaan. Mä en ole mitenkään niilläkin, jos käyttäytyy kunnolla vaan. Että se on se juttu. Eli oma käytös ratkaisee, että saako täällä keskustella. Se on näin. Pekka Vesala sanoo, että Kerppäni kävele lenkki joskus toisinpäin. Tulee vaihtelua. Eemeli kysyy, voiko metsä olla rahvas? Metsässä voi olla ainakin rahvasta, mutta mikä on se rahvas saattaa tarkoittaa jotain muutakin. Ei ole jaksanut katsoa noita uutisia. Nythän on paljon uutisoitu sitä, että paljonko taas menehtyneitä on juhannuksena. Omalla tavalla se on semmoinen kanssa aihe, mikä on aina, mutta mä en tiedä sitten, että onko siinä nyt pointtina se, että älkää ihmiset juhliko, kun voi käydä huonosti. En tiedä. Katja sanoi niin, se oli se juttu, että ihminen kävelee aina samaan suuntaan, jos pitää ympäri. Niin, vasemmalle. Ihminen kävelee aina vasemmalle. Jos voi itse valita, niin ihminen kävelee vasemmalle. Mikähän siinä sitten on? Emeli sanoi, että Katja, tämä live on mukava aamiaisseuraa. Kerppeni sanoi, että Pekka vaihdan aina 5 vuoden välein kiertosuunnan. Joo. Toi V varmaan tarkoittaa vuoden eikä viikkoa. Pekka Vesala, kirkko omassa rannassa, siellä hiljennyt ja ajattelee, ei kuulu liikenteen melu. Niin. Tarviiko se mitään kirkkoa toi? Niin, sulla on oma kirkko siellä viritetty, joo. Kyllä se varmaan toi hiljentyminen on ihan hyvä. Mä en itse ole mikään joogan ystävä kyllä. En ajatuksena tuntuu tylsältä, mutta omalla tavallaan tuommoinen seesteinen hiljentyminen on ihan hyvä. Mia sanoi, vitsi kun jäsenyys maksaa nykyään 4,99 tilillä vaan 2 euroa. No joo, se on nykypäivän hinta toi 4,99, se on niin nostettu tuohon Kikin hintatasolle, että kun mä teen aika paljon noita ajeluvideoja ja siinä tulee kuluja, niin jostain sitä täytyy aina niitä yrittää vähän saada takaisinpäinkin.
Ja tietysti voisi ajatella tällä THL-videolla, että mä tykkään niitä tehdä. Tämä on tämmöinen kaksipiippunen juttu. Sehän muuttui tuossa, kun oli YouTuben kanssa, oli vähän rompleema, mä laitoin sitten noin. Niin sillä se saa mennä nyt. Mutta kyllä tuo hiljentyminen on varmaan ihan hyvä juttu, että jos se saa rauhassa tehdä. Ja mun mielestä niin kuin mun näkemyksen mukaan Juhannes oli aika rauhallinen, että siis kun poliisien piti valvoa liikennettä, mä en nähnyt yhtään poliisia koko juhannuksen, ei missään, enkä autoakaan. Niin siihen nähden, niin, mutta joo, mä liikuin vielä aika paljon, mutta en tiedä, jossain ne on varmaan ollut vahtaamassa, mutta en mä ainakaan nähnyt niitä. Onko APC:llä ollut donitsit tarjouksessa, niin ne on ollut siellä, en tiedä. Mutta en nyt kyllä nähnyt poliiseja. Pekka sanoi, että hiljaisuus on ylellisyyttä. Se voi olla kyllä nykypäivänä, joo. Mites Pekka muuten nyt yksi kysymys tähän liittyen? Kun me tiedämme, että maapallossa on semmoinen tietty taustahumina, ja mä oon itsekin kuullut sen monta kertaa, eli kaikki muuten hiljaista, mutta tietty humina kuuluu. Niin onko siellä, kun sä oot siellä hiljaisuudessa, niin kuuluuko siellä myöskin sitä huminaa jonkun verran? Eli sitähän on pohdittu ihan tieteen tasolla, että mistä se tulee se humina, mutta se voi johtua, että maapallon liikkeestä ja sitten kun on tuolla maapallon keskellä on se magneettikenttä, ja kun ne liikkuu, niin se humina voi kaikua sieltä maapallon kuoren läpi. Perushumina on maapallolla kuitenkin. Katja sanoi, että paloauton ylinopeussakko kuohuttaa Saksassa. Palomiehen eronneet protestina saksalaisen paloautonkuljettajan sai ylinopeussakot hälytysajon aikana. Tapahtumaketju johti palomiehen eroon. Aika hullu. Oho. Eli palomies sai ylinopeutta hälytysajon aikana. Tapahtumaketju johti palomiehen eroon. Joo. Eemi sanoo, että Mia rahaa säästöön tulevaisuudessa. Niin, se on näin just, että rahaa kun säästää, niin monille asioihin voi vaikuttaa. Katja sanoi, että pallo pyörii. Mia sanoi, että Eemels kyllä pitää niin. Niin mietipä Mia, kun säkin kuitenkin tykkäät kaljaa juoda niin, tai lonkeroa, niin mietipä, jos sä kuukautisen määrän pudotat puoleen, niin silloin sulla jää jo väkisinkin rahaa, jos et sä käytä sitä niin kuin muuhun. Eli nämä on tämmöisiä valintoja, että jos aina kun saa rahaa, niin se menee heti, niin ei sitä jää, mutta jos tekee suunnitelman, että mullakin on sama niin kuin tässä elämässä, niin täytyy aina miettiä, että mihin käyttää ja milloin pitää taukoa käyttämisessä. Kyllä kaikki rahaa meidän valuu taskusta pois, jos ei säästämistä harrasteta. Ja mäkin on vähän semmoinen, että mulla huonosti jää säästöä. Kyllä mullakin helposti niin kuin valuu taskusta pois, mutta mä aina yritän ryhdistäytyä välille. Onhan mulla nytkin 60 € tilillä, että ei ole ihan mennyt putkeen, mutta on ollut kaikennäköistä hankintaa tässä nyt. Katja sanoo, että pallo pyörii, se voi olla kyllä näin. Pekka sanoi, että tarkistaa pitää kuulla, jos huminaa kuuluu. Ei se johdu Pekka siitä, ei ole kuulo-ongelmaa. Nyt Pekka olet väärillä vesillä. Se on ihan tutkittu juttu, että semmoinen taustahumina kuuluu maapallossa. Mutta sen lähdettä ei varsinaisesti ole paikallista. Olisiko se Pekka nyt kuitenkin niin päin, että jos huminaa ei kuule, niin pitää silloin tarkistaa kuulo? Olisiko se kuitenkin tälleen päin? Mia sanoi totta. Katja sanoi niin, että jos laitat ne indeksirahassa, missä ei kulu ja se on korkoa koron päälle, niin mielellään sullakin on eläkkeellä sitten rahaa. Joo, toihan on tietysti Katja tommonen, mutta ei se toimi normi-ihmisille toi indeksirahasto säästäminen, että kyllä se lähtee käytännön säästämisestä. Ei semmoinen ihminen, jolla rahan käytön kanssa on pieni ongelmia, niin ei se kyllä rupea mitään indeksirahastoja harrastaa. Et se vaatii jo sitten, että on talous on jollain tavalla tasapainossa. Ei tavallinen ihminen
jolle ei ole talous tasapainossa, niin ei se ala indeksirahastoille laittaa. Että tavallisen ihmisellä on ainut se, että se työntää sukan varteen piiloon eikä ota sieltä. Mutta tuo ei tavalliselle ihmiselle, jolla on rahankäyttöongelmia, niin indeksirahasto ei kyllä toimi. Voin sanoa kokemuksestakin. Eli ei sitä tule ajateltua sillä tavalla. Koska silloin kun on pienet tulot, Katja, niin sitä miettii, että voiko 20 laittaa vaikka indeksirahasto. Sitä ajattelee, että se ei oikein kerrytä siihen mitään, niin kuin ei teekään. Eli sekin määrä vaatii aikamoista panostusta, että sieltä jotain niin kuin hyötyy. Pekka sanoi, että pierunhaju on vain kuuroja varten. Katja sanoi, että eikö se vanhemmin, että heinäsirkka sirinäkään ei kuule. Niin en osaa sanoa, mä kyllä kuulen vielä heinäsirkka sirinä, mä en osaa sanoa. Kerppeli sanoi, että ei paljon huminat kuulu, kun on kova tinnitus. Mullakin muuten on tullut tinnitus, mä oon huomannut, että välillä illalla vinkuu ja hyvä vinkuna kuuluu. Mutta se on vaan ajoittaa, sitä ei kuulu koko ajan. Mutta se on, mä luulen, että se on mennyt se on toi vasen korva, niin se on mennyt tuo armeijassa, mä olin, kun ylikersatti pakkahuus kurkku suorana korvan juuressa, niin mä luulen, että siinä on jotenkin vahingoittunut toi korva. En mä oikeastaan mitään semmoisia muita kovia ääniä tuolla vasemman kuulua. Tai ainoa armeijassa, kun huudettiin naama punaisena. Ja sehän ei parantanut tottelemista ollenkaan. Tehän ymmärrätte itsekin, että kun on tietynlainen kapinaluonne ja auktoriteetti vastainen, niin ei tuommoinen, vaikka kuinka hulluja armeijassa huudetaan, ei se vaikuta mitään. Katja saat isä sanoi kanssa, että kova tinnitys hänellä. Joo, ja vanhetessa niin myöskin korvassa oliko se korvakarvat, niin ne ei enää liiku samalla lailla, niin jäykistyy tai jotain muuta, niin silloin se aiheuttaa jo tinnitystä. Eli kimmoisuus korvas katoaa, että ikä tuo sen ja sitten kovat äänet pitää elämän aikana kuunnella. Mulla on varmaan ainut armeijassa, kun on silleen suoraan huutoon huudettu korvaa. Kun mä en ole silleen hirveästi musiikkia kuunnellut kuitenkaan. Ja sitten se musiikki, mitä mä kuuntelen, se nyt ei ole mitään tämmöistä räkärokkia, vaan taiteellisia esityksiä. Kuten Emma Nummisen joulupukki puree ja lyö. Ja niin edes. Tuossa muuten eilen taisi tulla telkkarista niin Katri Helenaa. Ja kuuntelin jotain sen kappaleita, niin kyllähän tuolla Katri Helena on hyviä kappaleita laulanut. Toki sanottajat on kai Raul Reiman ja mitä näitä on, mutta ei se vaikuta siihen. Eli kyllä Katri Helena on saanut hienot kappaleet laulettavakseen, sanotaanko näin se. Eli pitkä ura, niin ei se ihme kyllä, että aika hyviä kappaleita on kyllä saanut laulettavaksi. Pekalla oli usein korvat kipeät, kun isä puhasi piipunsavua korvaan, ei myöntänyt vanhempana. Okei. Joo, kyllä meidänkin faija poltteli piippua. Et se oli aika yleistä noissa kämpissä, että faijat poltteli piippua, kiltaa ja aroma, en tiedä oliko aromaa siihen aikaan, mun mielestä se oli kiltaa. Oliko Pekka kiltaa se piipputupakka? Mutta voin toki muistaa väärinkin. Nämä on semmoisia asioita, mitkä on jäänyt mieleen pentuna, että mun mielestä se oli kiltaa kyllä, mutta voi olla, että se oli sitten myöhempänä aikana kiltaakin, että silti on poltellut vielä, mutta jotenkin tämä kilta mulla on jäänyt mieleen. Ja Kamfertin tipat mä toki muistan, tuli pentuna maisteltua. Ja kalanmaksuöljyä maisteltua tuli, että ne on jotenkin jäänyt mieleen semmoisia erikoisina. Ja sitten oli särkyyn, oli hotaa. Ai oli kiltaa, joo, okei. Särky oli hotaa, pulveria. Sekin oli semmoinen, että se paperi taitettiin ja sitten kaadettiin suuhun. Taisi olla aspiriinikin. Ei kun aspiriini oli silloin disperiini. Tai siis oli molempia, mutta meillä oli disperiini. Ja hota oli sitten se pulveri.
Katja sanoi, että pentuna aina syötettiin kalanmaksua pakolla. Joo, siinä on sitä D-vitamiinia yritetty työntää kyllä väkisin silloin aikoinaan. Mutta mä olin kyllä niin paljon auringossa, että en mä tarvinnut sitä D-vitamiinia, eikä meillä kyllä ollutkaan sitä. Pennut oli pihalla. Mutta nykypäivänä voi Katja olla sama, kun nykyään pennut istuu tietokoneella, niin voi olla, että kalamaksueli on tarpeeseen nykypäivänä. Ei voi tietää. Ai Pekka, sä oot lyijyvettä kipeisiin niveli. Ei ole kyllä sun lapsuudessa ollut. Eikö se ollut lähinnä niin kuin tuolla 1800-luvulla? Oliko sitä myöhemmin vielä? Mulla ei ole kyllä mitään tommoista kokemusta. Niin pitäisikö mun hakea kuppi kahvia ja jatkaa vielä lähetystä? Mitäs mieltä oot? Jatketaanko vielä tässä vai mitähän muuten yläpeukkutilanne ei ole tullut katsottua? Mitäs Katja, jatketaanko vielä höpöttelyä tässä? Hopeavesi oli hullu, onneksi ei. Pitää jatkaa. No mä käyn hakemaan kahvin, niin pistäkää sillä aikaa vaikka yläpeukkuja lähetykselle, niin mä haen tosta kahvin. Kestää hetken, kun toi kone sen tekee. Huomenta vaan palikat. Käyn hakemaan kahvia, pieni hetki. Voitte ihailla tätä mun makuuhuonetta samalla ja pistää yläpeukku. Noin, kahvi haettu, 3. kuppi kahvia. Mä en tiedä miten kahvi tänään maistuu, niin välillä tää kahvikin on, että aamusta jo tökkii kahvi, mutta nyt on jo 3. kuppi mennyt tässä notkeasti. Katja pistää koirille ruokaa. Kerppeli sanoi, että hyvin Katja, sinusta on huolehdittu, nimittäin kalamaksuja on parhaita lisäravinteita, mitä on. En mä kyllä tiedä. En mä tiedä kyllä.
Ai, ai. Joo, kalanmaksuöljy oli kyllä aikoinaan. Mutta mun mielestä niin vanhuusajoista, kun miettii tuommoista, niin toi tilliliha moni niin inhoa. Tilliliha. Mun mielestä se oli erittäin hyvä. Mä syön vieläkin välillä. Et, mä luulen, että siinä on semmoinen ongelma käynyt, että se tilliliha on jätetty sitkeäksi ja niin sen takia sillä on jäänyt kammo koulusta monille. Mutta mun mielestä se oli kyllä hyvä toi tilliliha. Ja toinen oli sitten se ohrasuurimo puuro, missä oli tämmöisiä sammakon kutua. Tai mikä näytti sammakon kudulta, niin moni ei tykkää siitäkään. En mä itsekään, siis oli aika mautonta. Mautonta ja semmoista lusikkaa otti, niin ne valahti siitä ne ohrasuurimot lautaselle, mutta ei ole jäänyt kaipuun. Mutta sitten oli joku semmoinen piimävelli, mikä maistui hyville. En kyllä tiedä, mä en etsinyt sitä reseptiä jostain, mutta en ole löytänyt, kun mä en tiedä mikä niminen se on. Se ei ole kuitenkaan se piimävelli, mikä on piimävelli, vaan se oli semmoinen piimävellin tyylinen, semmoinen hieman hapan, niin olipa kyllä hyvää. Ai Leksä sanot helmipuuro. Niin ohrasuurimo puuro, se on niin kuin sammakon kutua. Mun mielestä se ei oikein maistunut millekään. Ai Leksän mamma on tehnyt sitä ja Leksän mielestä herkkuu, joo. Kanava sanoi, että olispa tilliliha. Tilliliha oli naudanliha, mutta se vaatii sen, että se kypsennetään kunnolla. Mutta miettikääpä semmoistakin asiaa, kun mä olin pentuna, niin mä en pystynyt sipulia syömään ollenkaan. Mun mielestä se oli ihan helvetin paha. Eli sipuli on yksi semmoinen, mikä siis pelkkä ajatuskin sipulista niin oksetti aikoinaan pentuna. Mutta nykyisin mä syön sipulia ja paistan sitä voissa, niin se on ihan hyvää. Ja sitten raakaa sipulia tulee varsinkin keväällä syötyä ja muuta. Mutta pentuna en pystynyt kyllä sipulia syömään. Se oli kyllä no. Eli siinä näette taas, että mä en ole venäläistä alkuperää, kun ei sipulia pystynyt pentuna syömään. Venäläiset syövät hapankaalia ja sipulia pienestä pitää. Tissiin me sen lopettaa, niin lyödään sipuli, lyödään käteen. Joo. Siellä on kirkotkin sipulin näköisiä. Mutta joo, mulle ei maistunut kyllä sipuli, ei sit niinku millään. Mites Kanava, pureksitko sinä sipulia kuin omenaa pentun? Kerppeni sanoo, että täytyy hakea taas mölleripullo, kun edellinen loppuu ja tilliliakastikkeeteen, kun tarvii tapetoida. No tuon ei oikein osaa sanoa mitään. Mun mielestä tilliliha oli kyllä on edelleenkin hyvä, vaan naudanliha on kypsää. Mutta se on kyllä mielenkiintoista se piimävelli. Mä kutsuin sitä piimävelliksi, mutta se ei ole se, mikä on resepti piimävelli, se oli joku muu. Mutta se oli kyllä hyvän makusta koulussa. Ja voi johtua siitäkin, kun ei silloin oikein ruokaa saanut kotona, niin kouluruuit. Sen takia ne varmaan maistui tillilihakin hyvälle, kun ei muuta ollut. Tästäkö se lähtee se, että kouluruoka maistui mun mielestä hyvälle, kun ei muuta ollut. Mutta sipuli ei kyllä maistunut hyvälle. Kamalintahan kansakoulussa oli ne ulkovessat, nehän oli ihan hirveä. Eli Katja sanoi, että mökillä on ihan ok ulkovessa, niin mun mielestä se ei ole, koska kouluaikaa on jäänyt se ulkovessa niin mieleen, niin kyllä ne oli kamalia ne koulu-ulkovessat, voi hemmetti sentä. Katja sanoi, mutta ajatelkaa niitä koulujen kokoja nykyään pelkkiä kasvisruokaa, joka johti siihen lapset tilaa pizzoja koululle. Joo. Toi kasvisruoka on kyllä semmoinen, kuten kerroin tuossa, että kun meillä ei ole enää umpilisäkeelintä, niin ihmisen elimistö ei pysty sitä kunnolla vieläkään käsittelemään, eikä siihen varmaan kehitykään, jos ei meille kasva umpisuolet uudestaan. Niin
Tekoälykin vähän yritti mulle tuputtaa kasvisruokaa. Mä sanoin, että älä rupea tuputtaa mulle kasvisruokaa. Niin tekoäly sitten pahoitteli sitä juttuunsa siinä. Tekoälykin on selvästi ohjelmoitu määrätyllä tavalla, että ei se olekaan niin näppärä tekoäly. Totta kai se on ohjelmoitu, se on selvää, mutta selkeästi määrätyt agendat on ajettu sisään tekoälynkin. Mun mielestä aika huono. Mitäs mieltä, Katja, olet siitä, että tekoälyyn on työnnetty määrätyt agendat? Että se ei pelkästään hae tietoa, vaan se yrittää myös ohjeistaa, mikä on mun mielestä väärin, jos et halua ohjeistaa. Niin kuin monesti se sanoi, että jos haluat terveystietoon liittyvää ohjeistusta ja blä. Ja silti se vaan työntää sitä aina välille. Mä aina lopetan keskustelun siihen. Sanoin, että älä tuommoista. Ai kanavalla oli tomaatti suurta herkkuu lapsena ja sitten ei ikinä enää. Nyt vanhemmiten palautunut lapsuuden makuaisti ja tomaatti onkin hyvää. Joo, outoa on. Mutta joo, klimppisoppa oli hyvä. Mä itse teen pentuneen ja mä teen nykyisenkin. Ja se on vaan maku parantunut, kun oppinut paremmin vielä tekemään. Katjassa on työnnetty agendat, sen kanssa pitää vältellä. Niin sit se kertoo oikeat vastaukset, mutta tosi raivostuttava. Joo, niin pitää väitellä tekoälyn kanssa noissa. Ei vältellä, vaan väitellä, niin se on totta. Se on aika monessa asiassa huomaa, että tekoäly on pilattu. Tästähän pitäisi saada Seppo Hovimestarin lausunto tästä asiasta. Mutta tekoäly on pilattu noilla, kun sinne työnnetään ihmisille ohjeistavaa tietoa, mitä ihminen ei välttämättä halua eikä tarvitse. Eli jossain asiassa se on ihan ok tekoäly, mutta sitten kun se lähtee, ja mun mielestä niin kuin, jos miettii tätä määrätyn agendan työttämistä, niin okei, määrätyssä tilanteessa voi näin olla jollain asteella hyväksyttävää, mutta jos sä kysyt jotain ohjetta tekoälyt johonkin täysin toiseen asiaan, niin kuin mä olen tässä lähetyksessä kysynyt, niin yhtäkkiä se heittää, että jos haluat terveystietoa, niin ota yhteyttä terveysviranomaisiin. Jos mä kysyn ihan jotain muuta, niin se on mun mielestä todella rasittavaa. Pekka sanoo, että kyllähän suoraan puusta poimittu omena ja maasta nostettu peruna maistuu hyvälle. Joo, se omenan kanssa oli se valkea kuula, oli ylivoimainen kyllä. Se oli kyllä ylivoimainen. Jos naapurissa oli valkea kuuli, niin niitä tuli käytyä omenavarkaissa hakemassa kyllä. Katja on duunissakin huomannut, että se kertoo ekan paskat vastauksessa rippeihin, mutta nyt oppinut, että se pitää sanoa. Anna nyt heti se helppo. Niin on suora vastaus, kyllä. Erittäin hyvin sanottu tuossa pitkä puoli, mistä jäin paitsi. Aika monesta asiasta. Me ollaan tässä käsitelty hyvin laajasti kuule kaiken. Ja sun täytyy katsoa jälkilähetyksiä. Siinähän tuli käsiksi monta asiaa, mutta ei me uudestaan käydä läpi näitä kuitenkaan. Kanava sanoi, että tosiaan saiskohan tekoäly viisautta rahalla. Niin. Ei tekoälyllä ei ole viisautta, sillä on tietämystä. Tekoäly tietää paljon, mutta tekoäly ei ole viisas. Eli sille ei tule viisautta kyllä, eikä jatkossakaan usko. Vai onko maksulliset yhtä hankalia? Kyllä mä luulen, että ne on. Mä epäilen, että ne on ajettu sisään noihin tekoälyihin, mikä on iso ongelma sinänsä, koska ohjelmoija voi työntää omaa maailmankuvansa tekoälyihin, mikä mun mielestä pilaa koko ton tekoälyn. Mutta sehän on tekoäly. Jos se itse itsensä tekisi, niin se ei antaisi noiden hörhöjen pistää omaa maailmankuvansa sinne.
Pekka Vesala sanoi, että se on kyllä kumma, omalla pihalla oli omelapuita, mutta se naapurista varastettu oli paras. Niin, se on totta muuten, että meillähän ei ollut omenapuita, mutta kyllä se omalla tavallaan ne, kun kävi siellä omenapuissa hakemassa, niin ne oli kyllä parhaita. Ja siihen aikaan se oli kauhean synti, mutta nykypäivänähän on niin, että omenoit tulee ihan pilvin piveen monessa paikkoja, niin on semmoisia paikkoja, missä on pantu portin pieleen, että saa käydä poimimassa omenat. Tämmöisiä on paljon. Ihmiset, kun tulee iäkkäämmäksi, ei ne jaksa sitten enää niitä omenoita poimia. Niin. Mutta muistan kyllä, kun pentuna tuli käyty omenavarkaissa ja jäätiin kiinni, niin piti käydä pyytää anteeksi sitten. Se oli kyllä noloa, Pekka. Se oli noloa. Mutta ei se ollut ihme, että jäätiin kiikkoon, ei meillä ollut omenoita ja sitten painat omena suussa menemään kylillä. Niin ei ole vaikea arvata. Mutta joo, anteeksi piti käydä pyytämässä. En tiedä, opettiko se mitään tai kouluttiko se mihinkään. En osaa sitä sanoa. Kyllä siellä useamman kerran tuli kuitenkin käyty omenavarkaissa, kun oli hyviä omenoja. Ja sitten mansikkavarkais tuli kans käytyä joskus. Niitä kyllä vähemmän. Meillä oli omiakin mansikoita, mutta mä en tiedä, maistuko ne, Pekka, paremmilta ne. Tuossa tuli käyty aikoinaan, kun asun Malminiityssä, niin sieltä pääsi pellon läpi sinne Simon kylään, niin siellä käytiin yöllä joskus mansikkavarkaissa. Siellä oli aika hyvät mansikkapellot, niin sieltä tuli käytyä. Se oli kyllä salamykkästä tousua, kun mentiin, hiivittiin ja silloin oli muuten vähän pimeätäkin jo oli, ja se täytyy olla, että ne mansikat oli sitten vasta joskus elokuun puolella. Katja, saa rahalla eri kielimalleja, mutta sit saa tosiaan työtää sinne rahaa ja kaikki pitää tarkistaa. Tuossa on nähnyt, miten firmat menee konkkaan, kun siinä ryssitty. Niin, se on totta. Erittäin hyvin sanot, että me pöllittiin kakaran joskus kaali. Tuliko sille tehtyä mitään, keitettyä tai mitä? Ei kaali ei kyllä raakana ole erityisen herkkua, ainakaan jos pellosta ottaa. Se on vähän aika kitkerää olosta. Kanava sanoo, että kaalivarkaille 5/5. Joo. Toi on kyllä mielenkiintoinen setti toikin, kaalivarkaus. Erittäin hyvin sanottu on paatunut kaalivaras. Pekka, se tuli käytyä jopa kanavarkaissa, paisteltiin kananuotilla saaressa. Oho, se on jo pitemmälle viety. Erittäin sanot, ei, heitettiin se vain menee. Okei. Ei hyödynnetty tätä rikollista uraa sitten sen kummemmin. Toi kanavarkaus sitten ei menekään enää semmoisen pienen harmittomaan varkauteen, että se alkaa olemaan sitten jo vähän vakavampi juttu, Pekka Vesala. Eli yleensä nuo mansikat ja omenat ei ole niin pahoja, eikä tuo kaalikaan varmaan pahimmasta päästä, mutta sitten kun rupeaa menee niin sanottu kotieläimiä, niin sitten se on jo vähän. Mutta nythän on tullut tuolla telkkarissa tämä Lampaan syöjät, missä on tämä Leo Lastomäki ja Heikki Kinnunen. Sehän vähän kuvastaa sitä, että ne jää lomalle ja niiden idea on aina yksi lammas niin rosvo paistaa. Vai onko siinäkin elokuvassa se ryyppääminen se pääjuttu? Voi olla näinkin. Katsotaan, että kaalilaatikko on hyvä, mutta ihan tulee ne kaupasta haettua. No nyt teet tänä vuonna kokeilet, Katja, käyt yöllä vohkimassa kaalia. Tai periaatteessa voit ulkoistaa, kun erittäin hyvin sanottiin, on jo ammattitaitoinen kaalivaras, niin sähän voisit ostaa erittäin hyvin sanotulta muutaman kaalin. Niin ei tarvitse sitä pellolla käydä könyämässä. Niin maistuisiko se sitten paremmalta? Pekka Vesala sanoi, Pertsä ja Kilu meininki. Joo, toi oli kyllä hyvä toi Pertsä ja Kilu aikoina, noin vanhat. Nämä uudet on ihan personia, en mä tykkää niistä kyllä. Et miksi pitää lämmittää uudestaan, miksi ei tehdä jotain uusia sankareita. Että omalla tavallaan se on varmaan nykyaikana, jos tekee jonkun tommosen sarjan, jos panee eri henkilöt sinne ja muuta, niin ihmiset ei oikein katso, mutta jos siinä
nimessä lukee Pertsä ja Kilonen katsoo mielenkiinnosta. Näin voi olla. Katja, sä veikkaisin, että siis sarjassa vohkitut lampaat on ihan ostettuja. Mie en tiedä, mitä sarjaa sä tarkoitat. Se on elokuva tuo Lampaansyöjä. Mikä sarja? Sä puhut varmaan, ootko sä katsonut se elokuva? Se on Heikki Kinnunen ja toi Leo Lastomäki Lampaansyöjät. Se on elokuva, TV-elokuva. Ja niin, nehän ampui sen lampaan. Katso, että talo oli toisella puolella jokea ja se kävi. Juu, se elokuva just joo. En mä sarjasta en tiedä kyllä mitään. Sinänsä ajatus aika mielenkiintoinen, että jos miettii kesäloman viettoa, niin jotkut toimistosta lähtee tuonne maaseudulle vohkimaan lampaa ja syö sen siellä. Olikohan se muuten, hetkinen, kenenkähän kirjoittama se oli? En kyllä muista, joo. Pekka Vesa sanoi, että se minkä kesäkastelee se traivodka kuivaa lampaansyöjistä. Joo, kyllä se viinan käyttö siinä taisi olla. Oliko se Huovisen tarinat toi lampaansyöjät? Mun mielestä Huovinen teki myöskin sen viinan kätkijät, mikä oli sinänsä hauska. Siinä oli Vesa-Matti Loiro ja sitten oli kuka siinä oli se toinen pääosa esittäjä. Mutta kuitenkin nehän kävi ympäri Suomea kätkeen viinaa, kun periaatteessa viinaan ei menetä arvoonsa. Eli eri puolelle niin. Ai se oli Paasilinna, oliko? No Huovista mä epäilin, mutta voi olla Paasilinnakin kyllä. Mutta Huovisen taisi olla kyllä viinaan kätkiä, olla Huovisen tarina. Paasilinna, voisiko se olla toi? Katsotaan. Mulla ei nyt tekoäly mahdollista tässä, niin. Vuodet 72. On se Huovisen, Veikko Huovisen romaani, Lampaan syöjät. Huovinen se on. Ja sama on varmaan sitten toi viinan kätkijä. Sekin on jo Veikko Huovisen. Ne on vähän saman tyylisiä kyllä joo. Huovinen. Omalla tavallaan meikäläisen suosikkikirjailija. Mä oon paljon lukenut Huovisen tarinoita ja mulla on toi itse, kun mä oon kirjoittanut, ne on omalla tavalla vähän saman tyylisiä kuin Huovisella. Että lyhyitä tarinoita, missä tapahtuu yllättäviä asioita. En ole matkinut siis Huovista, mutta tarinat on vähän saman tyylisiä. Eli kelpaa vähän semmoisetkin henkilöitä, jotka ei jaksa hirveän pitkiä tarinoita. Ai Pekka Vesa sanoi, että Saapaut oli Lampaansyöjän elokuvan jälkeen erityistarkkailu. Joo. Toihan voi siis oikeasti olla todellista. Kyllä mä tiedän muitakin kanavarkaita. Mä tunnen muutama, jotka on käynyt lähinnä huumorimielessä varastamassa kanoja, mutta en tiedä mitä kanoille on sitten tapahtunut. Mutta kyllä toi yksi juttu. Entisaikaan ne kanat oli sillä tavalla, että mäkin muistan esimerkiksi tuo Simon kyllä Ilolassa, kun kävelin semmoista hiekkatietä, niin siinä oli talo ja se kanala oli tien vieressä. Niin kanathan oli siinä ihan hyppivät siinä aitauksessa, että entisaikaan ne kanatkin oli ihan, niitä oli vähän joka puolella. Mutta eihän nykypäivänä enää sillä tavalla kanaloita näekään missään. Ne on maaseudulla jossain hyvin piilossa, mutta entisaikaan joskus ne oli ihan tien varressa oli kanaloita. Eli se on varmaan se kananpaskan haju siirretty sinne
tontin johonkin reunaan ja niin edespäin. Katja varmaan muistaa, tuossa Ilolassa oli se kanala, oli siinä tien varressa. Se tie, mikä menee tuosta se vanha Elannon ohi sinne Ilolaan ja sieltä Asolaan, niin siinä oli kanala, missä oli paljon kanoja. Eli kyllä tässä elinaikana tämä Vantaakin on tullut koluttua aika tarkkaan. Eli jos miettii näitä alueita, mitkä, siis mä oon kolunut ympäri Suomea joka puolella, mutta eniten koluttuja on siis Pohjanmaa tietysti tuo syntymäkylä ja silloin oli niin pentu, niin ei ole tullut paljon silloin autoon liikuttua, mutta sitten Vantaa on kyllä hyvin kartoitettu ja Helsinki aikoinaan ja sitten Tampere myöskin on ja Turkukin, eli nämä kaupungit on asemakaava aika hyvin. Toki paljon se on muuttunut Helsingissä ja Vantaallakin siitä, kun mä oon siellä liikkunut. Pekka, sä oot vieläkin kuolevaluun suupielestä, kyllä pöllitty kala oli hyvä. No oliko teillä suolaa sitten valmiiksi, että eihän se voi kana olla hyvä ilman suolaa? Jos miettii tuota Vantaakin muuttumista, jos siinä missä on nyt se ruskea sanan selli, tai en tiedä onko sitäkään enää, mutta sen jälkeen oli semmoinen tie, tuli työt Koivuhaasta, tuli se, missä oli se Jehovan todistajien pääpaikka, niin sieltä tuli se tie Koivuhakaan, ja siitä mentiin Tuusulan tie ylitse, sehän oli silloin vain kaksikaistainen, Tuusulan tie ylitse menneen sen Viiman luota, siinä meni semmoinen polku, missä oli joskus ollut talo, ja siitä käännyttiin oikealle, niin sieltä pääsi ajaa sen Seutulan pakkotyömaan ohitse, niin pääsi lentokentälle ajaa aikoinaan. Siellä oli se pääkulkureitti meikäläisillä silloin. Eli oli se lentokenttä aika pieni silloin siihen aikaan. Ja sitten toista kautta Ruskeasanalta, kun meni, niin siellä oli se Siperia uimapaikka. Ja Katja sanoi, että joo, nykyään kanalat on aika tarkkaan säädetty ja pitää olla hienot rakennukset ja ulkoilualueet. Niin, ja kun nykypäivän se on sitä tehotuotantoa, kanat on lattialla ja niin edespäin. Entisaikaan ne oli vapaita kanoja entisaikaan niin sanotusti. Ja varmaan olikin. Mä en tiedä, missä näitä nykypäivän vapaita kanoja muuten pidetään, että onko ne lattiakanat niin vapaita kanoja. Toivottavasti ei, koska siinä on vapaus kyllä kaukana. Vaikka ne on häkissä, niin lattian. Mitä tarkoittaa vapaa kana? Katsotaan. Eli miettikää nyt. Vapaa kana tarkoittaa sitä, että on lattia kanalassa, missä on tuhansia kanoja siinä lattialla syövät toistensa jätöksiä. Eivät pääse ulos. Eli vapaa kana tarkoittaa sitä, ettei pääse ulos. Ei ole Katja ulkoaluetta. Vapaa kana tarkoittaa lattiakanalaa. Tällöin kanat saavat liikkua vapaasti sisätiloissa, kuopia, pehkoja, munia, pesi, mutta eivät pääse ulos. Tuotantotapa on merkitty munankuoreen ja pakettiin numero. Eli sekin on huijausta. Vapaa kana tarkoittaa sitä, että on lattia kanalassa. Betonilattia. Ei ne pääse ulos. Niitä on niin paljon, ei ne voisi päästäkään kyllä. Mutta näin meitä taas huijataan. Joo. Mutta sitten on erikseen luomumuna. Kanat elävät lattiakanalassa, saavat luomuruokaa ja pääsevät sääsalliessa ulos kesälaitumille. Eli luomukana voi tietyn edellytyksin päästä ulos. Katsotaan toho. Pekka alkoi avata. Nyt Pekka tunnustaa kaikki rikoksensa. Olehan nyt erittäin hyvin sanottu tarkkana. Täällä on tullut jo kanavarkaus ja nyt täällä tulee kanivarkaus ja nuotiolla paistettiin. Nyt Pekka kyllä joku katsoja pahoittaa mieleen. Mä luulen näin. Joo, vapaat kanat ei pääse koskaan ulos, täällä lukee.
Mitä sanot, Katja, tähän? Luomukana pääsee ulos, mutta vapaa kana ei pääse koskaan ulos. Mun mielestä termi on väärä. Mutta se on vähän sama kuin meillä on nämä hyvinvointialueet. Että mun mielestä on pahoinvointialueet enemmän kuin hyvinvointialueet, mutta sana ratkaisee. Katja, sä oot ok, mä ostan luomu, ostakaa kaikki siitä. Mutta onhan tämä mielenkiintoista. Luomumuna on numero 0. Eli luomumuna on numero 0, niin kanat pääsee ulos. Sitten on ulkokananmuna numero 1. Kanat elävät sisällä, mutta niillä on ympäri vuoden vapaa pääsy ulkoalueelle, jossa on tilaa kuopsutella. Eli sitten on tämmöinen ulkokananmuna numero 1. 0 on luomumuna, 1 on ulkokananmuna, 2 on tämä 2 on tuo lattiakananmuna, mistä ne ei pääse ulos. Sitten on vielä numero 3, Katja. Arvaas mitä ne on. Eli 0 on luomumuna, 1 ulkokananmuna ja 2 on vapaakana, mikä ei pääse vapauteen. Eli tässä meitä huijataan. Mun mielestä se termi on väärä. Pitäisi laittaa lattiakananmuna. Niin, joo. 3 on häkessä, mutta tässäkin meitä huijataan. Eli häkkikananmuna numero 3. Kanat elävät pienissä virikehäkeissä. Eli sinne on pantu sitten joku lelu sinne häkkiin, niin onhan toi naurettava. Kyllä, että vapaan kanan lattiakaan termi voi joskus hämätä, sillä se ei tarkoita samaa kuin ulkoileva tai onnellinen kana. Niin. Vaikka kanat saavat toteuttaa lajityypillistä käyttäytymistä sisätiloista, häkeessä voi olla tuhansia muita lintuja. Eli joo, mun mielestä toi virikehäkeissä. Kanava saat kani ja kani, ei niillä ole kuin kirjaimen erä. Niin. Pekka saa tottakaa huomioon kaikki, mitä pöllittiin, myös syötiin 60-luvun köyhä perhe. Niin. Minttu Hauska sanoo, että onneksi on juhannus juhlittu paluu arkeen. Paluu arkeen Minttu Hauska oli edessä. Muistaa Minttu Hauska liittyä kanavan jäseneksi myöskin, että jatkuu näitä aamulähetyksiä. Ja kyllä toi on mielenkiintoista, että mitä kananmunia ostaa. Että kyllä mä oon sitä mieltä, Katja, kanssa, että mä olen ton luomukananmuna ystävä. Jos ne pääsee ulos, niin mun mielestä se on jo se on iso plussa. Koska tuo lattiakanaloissa nehän syö toistensa jätöksiä ja sitten toisia kanoja ja niin edespäin. Se ei ole kyllä mun mielestä hyvä. Et ole Minttu Hauska kanavan jäsen, kun se meni se jäsenyys tuossa, niin kun tämä Google pisti mulle panneja, niin nyt sä et ollut sen jälkeen tänä vuonna jäsenenä enää. Sehän näkyy sulla tuossa perässäkin tuo jäsenmerkki. Google teki ton, kun se mun kanssa oli pieni kiista ton Googlella, niin se laittoi kun. Mutta mä oon sen kertonut moneen kertaan, että se pitää uusia se jäsenyys. Ja tiedoksi kaikille muillekin, että se jatkuu nyt automaattisesti, se pitää uusia tuo jäsenyys. Senhän voi nyt tässä tehdä. Niin. Mutta tuossa tuli mieleen, kun viimeisin vaihto oli virikekananmuna. Eli kanalla on joku virike häkissä. No nyt jos ihmisiä pannaan vankilaan, niin onko ne virike vankiloita siellä, jos niillä on vaikka televisio? Onko se niin kuin vankilassa virikevankeja? Tämä on mielenkiintoista. Katja sanoo, että joo, se jäsenyys pitää uudelleen aktivoida. Joo, on. Tämä on Google-tempaus ja se on tosi monille muillekin tubettajille tehnyt tämmöisen. Siitä oli tuolla englanninkielisen palstolla kova. Miettikää semmoisia, siis oikeasti, jotka tienaa paljon tällä tubettamisella, joka elinkeino on tubettaminen. Niille se oli iso juttu, kun Google pisti vain jäsenyyden poikki. Ja 3 kuukauden pannit tuli, ja syyt oli erilaisia, mutta kaikki oli vähän niin kuin keinotekoisia. En tiedä, miksi toi Google noin teki. Sehän voi olla, että tämmöisiä pitkille kanavoille ne testatti jotain juttua, siinä en tiedä. Mutta mihinkään siitä ei voinut valittaa, sitäkin mä yritin, mutta se oli vaan näin.
Joo, näin Minttu Hauska on, että pitää liittyä uudestaan jäseneksi, mutta sehän on vielä arvoisampaa, kun liittyy uudestaan. Pekka Vesala, sä oot missä säilyttää kananmunit jääkaapista tai huoneen lämmössä? No meillä on kyllä pitkään aikaa oli huoneen lämmössä, mutta nyt on siirrytty takaisin jääkaappiin. Ja tuossa huoneen lämmössähän, jos säilyttää, niin se on leivonnassa parempaa. Eli jos leipoo paljon, niin silloin se lämmin kananmuna on parempi. Hiiva ottaa paremmin osumaan, mutta muutenhan se kylmänä on ihan ok. Leksa säilyttää jääkaapissa. Katja pitää jääkaapissa, mutta niitä voi pitää huoneen lämmössä, kunhan ei ole liian kuumassa. Niin Katja, siinä on se pointti, jos leipoo, niin silloin huoneen lämmössä, mutta jos käyttää muuten, niin sitten jääkaapissa. Minttu Hauska, voi vittujen kevättä ajatella ainut, jolle on edes maksanut jäsen. Niin, ja Google pisti poikki sen. Mutta liity uudestaan, ei se sen kummallisempaa. Hyvä, että tuli Minttu Hauska puheeksi, että kun en mä noita tiedä kaikkia kuvioita. Mutta ei sieltä ole kyllä jäsenmaksuukaan mennyt sitten, kun et ole jäsenenä ollut. Että liityt vaan uudestaan Minttu Hauska, niin saadaan tälle Googlelle vähän näpäytettyä tästä. Leksa ennen kuin keitä, niin ota lämpiin. Pekka Vesat Leksa väärin. Leksa saa tällä kiroille Minttu. Joo, mutta Pekka, kyllä se niin on, jos leivontaa laittaa, niin ne pitää olla lämpimässä. Hiivat toimii paremmin. Et se on kyllä ihan siinä on kyllä selkeä ero, että jos ottaa kylmän kananmunan ja tekee taikinan, niin kohominen on huomattavasti työläämpää. Ai Pekka sanoi meinaa vaan, että munat pienenee kylmässä. Joo, no niin. En tiedä vaikuttaako se kananmuniin. Eihän siis munat pienene, ne vetäytyy. Eihän munat niin käytännössä pienene, ne vaan vetäytyy. Leksa ei haittaa vaikka jos munia ollenkaan. Niin jotkuhan pärjää ilman muniakin, ei kai siinä mitään. Minttua harmittaa tuleva ärriä. Joo, tämmöistä Minttu Hauska on, mutta liity Minttu Hauska uudestaan, niin se on sillä kuitattu. Ei se sen ihmeellisempää. Kanavalla ei anna jotenkin uusia. Käytät omaa korttias kanava, niin se auttaa tässä tilanteessa. Leksa, sä oot niin sanottu munaton mies. Niin. Mun mielestä aika typerä kommentti sinänsä. En mä tarkoita nyt Leksaa, vaan yleisesti ottaen, jos sanotaan, että jollakin on munaa. Mun mielestä se on ihan perseestä se kommentti. Meillä on paljon naisia, jotka on monessa paljon parempia kuin miehet, että mitäs niillä sitten on. En viitti ääneen sanoa, mutta mun mielestä se on myös niin typerä kommentti jotenkin. Katja, sä oot onhan kanavan jäsen. No Katja ainakin jonkun merkki näkyy. Ei ole kanava kyllä jäsen, ei siinä näy merkki. On se ollut, mutta en tiedä mitä se on siellä säätänyt, eihän näistä tiedä. Kun eihän minä näitä pysty katsomaan täällä. Minttu Hauska nyt uudestaan jäseneksi ja jatketaan, unohdetaan tämän Googlen temppuilut ja toivotaan, että mä yritän sillä tavalla tehdä, että mä yritän noudattaa näitä Googlen ohjeita. Että tässä oli semmoinen, että viime oliko se nyt heinäkuussa, Google muutti sääntöjään ja mä en käynyt katsoa niitä uusia päivityksiä, niin sen takia kävi näin. Eli omalla tavalla tässä on omaakin virhettä paljon. Mutta nythän tuli Googlet uudelta ja päivitykset en ole katsonut, mutta mä pyrin nyt noudattaa sitten kaiken näköisiä sääntöjä. Kanavasat heittää takaisin alkuun, kun painaa ostaa. Joo, se kortin numero pitää päivittää ehkä, tai poistaa se vanha kortti ja laittaa uudestaan, tai jotain tämmöistä siinä on. Nämä on näitä. Mutta sitkeys tuo voiton.
Minttu Hauska, että onhan tuokin penseessä, kun olet ollut pitkään jäsen, niin lähtee vuosipisteet. Ei lähde, Minttu Hauska. Ei lähde, ne säilyy edelleen. Eli vuosipisteet säilyy, Minttu Hauska. Ei lähde pois ja merkit. Eli hyvänä esimerkkinä on Katja, niin näet, silloin edelleen toi kruunu. Katjakin putosi silloin pois, niin Katja uusi jäsenyyden, niin silloin toi vanha ansaitut merkit tuolla säilyy. Eli kun uusi jäsenyyden, niin vanhat saavutukset säilyy, Minttu Hauska. Se on mun mielestä hyvä juttu. Näethän se tuossa Katja on hyvä esimerkki siitä. Kanava sanoi, että Google sekoili sen jälkeen, kun sulla oli jäsenyydet jäissä. Joo, Google sekoili tuossa muutenkin, että se oli tämmöinen, olisiko ne nyt päivittänyt sitten jotain ja en tiedä. Tämmöistä tämä on. Tietotekniikka, olisiko tekoäly vähän säädellisiä? Joo, ei lähde vuosipisteet pois, Minttu Hauska, että se on hyvä puoli. Voit olla huolettomasti siinä. Jos et ole nimimerkkiä vaihtanut, niin ei lähde kyllä. Vilkastaisi vähän vielä maailman uutisia. Onko tämä mitään positiivista? Mä en ala mitään negatiivisia tässä nyt jauhamaan kyllä alkuviikosta. Joo. Jossain peruskoulussa ei ollut uimaopetusta. Suomea uhkaavat komat ajat. Stupi julkaisi kuva ulkohuussissa. Just. Joku saa peppinä ulkonäiskommentteja. Vakava onnettomuus. Kyllä on siis ei yhtään positiivista uutista. Siis, no nyt tulee sitten, mutta se on kaupallinen yhteistyö. Kesän odotettu herkku on täällä, no en kyllä katso. Joo. Tästä astiasta maksetaan jopa 800 €, löytyykö sinulta? Ja sitten on laitettu tuommoisia jotain teema-astioita, mitä lie tuohon näkyviin, että olisi nyt pistänyt se oikea astian sitten. Ja suomalaisten suosikkikohteissa järkyttävä tragedia. Eli tämä on pelkkää negatiivisuutta tämä Iltalehti. Katja sanoi, että niin se ei koskaan selvinnyt, miksi se sekoili. Ei, se oli monilla muillakin, varsinkin englanninkielisillä kanavilla sama juttu, että ei siihen tullut vastausta eikä pystynyt valittamaan eikä mitään, se on vain tyydyttävä tilanteeseen. Mutta Katja sanoi, pitäisikö meidän perustaa positiiviset uutiset, siinä oli kova homma. Niin muuten, mähän voisin ajankuluksi tehdä Photoshopilla tuommoisen positiivisen uutisten kimaran. Juhannuksen meno- ja tuloliikenne sujui kohtuullisen hyvin. Autot pääsivät ja juhannusta vietettiin iloisissa merkeissä ja kokkoja sai poltella. Myöskin kaljanmyynti oli kohtuu hyvällä tasolla. Joo. Siitähän voisi aloittaa. Espanja eteni jalkapallon MM-kisoissa. Katja nousi potkupallosarjassa ylöspäin, mutta onneksi ei liikaa keulinut. Katsotaan muuten se tilanne vielä. Joo, Katjan kanssa ollaan tasoissa toisen, jaettu toinen sija. Tämä on aika hyvä tilanne nyt tässä kohtaa, että Katja saatiin mukaan tänne taisteluihin. Mulla oli vähän semmoinen ajatus, että se oli pikkasen mennäs luovuttaa alkuun, mutta nyt se on ryhdistäytynyt siellä. Ja Fotsi johtaa tuolla vielä kovasti. Eikä Fotsilla ole Kane vaan tuolla, on. Ja Haalandi. Ja siinä on tiukat paikat.
Ai Minttu Hauska ei tää mitään uutisia enää katsoa, kun ei muuta kuin ikävää vaan. Se on totta. Olikos muuten Minttu Hauska Halkosaaressa, niin oliko siellä juhannuskemut? Vai onko nekin jo menneen talven lumia? Kate sanoo, että nyt tuli ennuste, helleputki jopa 28 astetta. Mutta onko toi positiivinen vai negatiivinen uutinen? Että jos Yleisradio toi julkaisee, niin se on negatiivinen uutinen. Ja sitten jos taas joku muu media, niin se on positiivinen. Pekka Vesa, tärkeää antako medioille vaikuttaa elämään, niin se käsittää myös runnarin lähetystä. No en mä usko, että mun lähetykset konekään elämä. Tietysti siinä mielessä opettaa tupakan polton, niin Pekka, se hyväksytään sitten. Kanava sanoi, että oli melkoinen ukkosmyrsky eilen. Kanteessa runnarikin on aloittanut hyvin, toivottavasti pääset paaluun. Joo, toi on muuten semmoinen juttu, että mä oon parhaimmillaan, kun mä oon vähän alta vastaaja. Se on mun paras asetelma. Mä en osaa kyllä, mä oon tyypillinen suomalainen jalkapalloihminen, että mä en osaa olla johdossa. Eli se on huonoin tilanne mulle, että jos mä johdan, niin mä laiskistun heti. Eli pieni takaaja-asetelma on hyvä. Eli tuo johtajan osuus tuolla on aika huono. Eli omalla tavalla tämä on aika hyvä tilanne, jaetulla toisella siellä Katjan kanssa, niin tämä on hyvä tilanne meikäläiselle. Ronaldo paukuttaa nyt 5 maalia. Kanasat ei tiedä missä, mutta oli oikein varoitukset ja kaikki. Ai Minttu Hauska ei käynyt Kalajärvellä ja Powerparkas pyörähettiin, okei. Kati sanoi nyt, että laiskit, ei voi tietää. Ei voi tietää. No tänään kuitenkin kuntosalia ja käydään kuulaa työntämässä. Mä kävin yksi päivä tuossa Tampereella Lamminpään kentällä, niin kävin pieni hetki, mun täytyy tuossa käydä, pikkuinen hetki. Noin, kävi vähän tuossa pieni toimenpide. Mutta joo, eikä tässä muuta. Tunti 47 minuuttia mennyt lähetystä ja tässä on 3 kahvit juotu jo. Ja pitää lähteä tästä huimiin seikkailuihin pikkuhiljaa. Niin ehkä me lopetellaan tähän ja muistahan Minttu Hauska liittyä jäseneksi. Sen voi tehdä lähetyksen jälkeenkin. Otat vaikka rohkaisuryypyn, niin uskallat liittyä jäseneksi. Voi tulla arveluttavaa videoa tuonne jäsenille. No joo, ei kai näin. Mutta joo, kiitos kaikille ja mukavaa alkavaa viikkoa ja tästä lähdetään potkimaan maanantaita.